Huomenta, Roni. Huomenta. Miten menee? Tietäsit vaan. Eilen ei mennyt niin hyvin. Meneekö tänään paremmin? Tänään jatkuu. Sama laulu jatkuu. Ja kyllä tässä niinku yrittäjää koetellaan, mutta... Kuitenkin pysyt positiivisena. Kyllä, ja no niin. Yrittäjää ei lannisteta. Moro. Eli eilen kuvattiin Ronille ensimmäistä podcast-jaksoa hänen YouTube-kanavalle. Kuvattiin se Joel Vatasen kanssa. Aika kuvata. Kuuluuko? 1, 2, 3, 4, puhutaan. Saahanko ääniefektejä? Normi ääni. No niin. Ja tänään me ollaan menossa kuvaamaan Gramolle melontaa sekä kalliokiipeilyä. Ja nyt me ollaan täällä, haettiin tää kajakki täältä Porvan Kokonniemestä. Ja nyt ihan vaan, koska me mennään vasta kolmeat kuvaamaan, niin viedään tää nyt meidän pihaa, mun pihalle. Niin mä tuun melomaan nyt ton kajakin tonne Porvoon vanhaa kaupunkiin. Mä pistän GoPron ja kaikki GoProt, 2 GoProta ja lennetään droneen, niin saatte katsoa nyt, kun Kapanen meloo perjantaina kello 9 aamulla. What the heaven kajak? Perkele. Ei tää toimi. Elikkä 1 GoPro. Filmit sen nyt flash. Sulla on FPV drone. Jos sä et näe mut, niin soitako sulla se ilmassa? Kyllä, nähdään. Nähdään. Moi moi. Moro. Kyllä. Mut mihinkään me laitetaan tää kajakki? Eiks nyt nosteta sitä vaan johonkin tohon? Joo, ja sit me kyllä varmaan hinataan se sitten. Mihin kameraan? Tohon kyllä varmaan, mut siis oikeesti tosi rankka laji. Mutta tässä meidän piha. Tuossa Kalle, kamera. Tuossa mun vene. Tässä ei mun kajakki. Ja tää ei näytä hirveen kivalta. Ja sininen meri. Mut joo, nyt mennään Kalle takaisin toimistolle. Sit mun pitää editoida podcast-jaksoa, mitä me kuvattiin Ronille Vatasen kanssa eilen. Mä alan editoimaan sen. Milloin meidän piti mennä kuvaamaan? Kolmat, joo. Ja meidän pitää olla 2 tässä. Me otetaan mun vene. Ja jaetaan sillä seolle. Joo, Hamarin seolle. Siellä mennään sitten padlaamaan. Joo! Eli nyt me ollaan kuvattu melontaa täällä Porvoon hienossa saaristossa. Wow. Nyt me viedään mun vene ja kajakki takaisin Jokikadulle, vanha kaupunki Porvoon kotiin. Viedään se kotiin. Illalla mennään sit Askolaan kuvaamaan kalliokiipeilyä. Mut näin helppoa se vaan on. Onneksi mulla on tämmönen hieno paatti. Niin tällä pystyy nyt mennä aina ottamaan melontapalokuvia. Mut joo, jatketaan matkalla takaisin Porvooseen tai jonnekin. Eli joo, okei, sä saat kertoa siitä. Eli tästä oikeesti kaikki
tai siis kaikki, joo. TR3 Media lähti, sai alkuunsa tästä. Me istuttiin talvella, ei kun syksyllä. Syksyllä me istuttiin. Kesällä. Ei. Syksyllä. Ei ollut. Oli ehkä jo no, elokuun lopussa. Niin, no elokuun, no ja. Istuttiin tässä ja mietittiin, että koska Abbe ei tehnyt yhtään mitään päivisin, Kalle ei tehnyt yhtään mitään päivisin, niin ajateltiin, että no, TR3 Media voisi olla tämmönen hyvä juttu. Ja tota noin, nyt on noin 7 kuukautta ehkä. Syyskuusta tähän kuuhun on mennyt nyt sen puolisen vuotta. Ja on lähtenyt ihan hyvin käyntiin. Me ollaan just vasta aloitettu. Mutta hauskaa on ollut tähän mennessä, eikö vain? Kyllä. Mä en tiedä, näkyykö. Eikö vain? Kyllä, on ollut hauskaa. Eikö vain? Harvinaisen hauskaa. Joo, mut joo. Meillähän oli vissiin aika hyvät vakuutukset voimassa. joo. Tää mä koitan. Måste tro på sig själv. Nej, nu glider jag. Vad i fitna ska jag göra? Hej, hej. Ja, det här riktar. Kreikkalainen vuohi. Ai sit saa fetajuustoa. Niin. Hei. Joo, niitä ei objektiivis on seglar. Osen Skövilhamin kännykkä, se mediti minstafakke. Ja filmaa hän helvät niin. Minkä helvetin takia sä kuvat? Sen pöön mä ikkuin jo sväärä endoin. Kuvaat sä vähän muokalle? Eiköhän ne oo nähnyt sua tarpeeksi. No mut mun pitäis sanoa heipat niillä. Koska nyt on vekkusyyt tai perjantai kello on 20:08 ja mun pitäis saada tää video editoituu viimeistään sunnuntaiksi. Teille, kaikille. Siinä oli vähän kalliokiipeilyä, ette varmaan saanut hirveesti siitä nähdä. Mä oon laittanut ne kuvat, mitkä mä otin ja mitkä Abbe otti. Ja joo. Tää oli varmaan oikeesti, pojat, yksi hauskimpia kuvauskeikkoja, mitä nyt kun mä vähän siellä, vaikka mä en nyt hirveesti, vaikka olisi päässyt vielä enemmän kiipeilemaan, kun niillä oli valjaat ja kaikki mukana, mutta oli kyllä hauskaa. Mä sain tosi hyviä kuvia. Mutta tota noin, mä toivon, että näistä pätkistä, mitä me ollaan kuvattu tänään, että mä saan jonkun järkevän vlogin aikaiseksi. Niin toivottavasti mä sain jonkun järkevän vlogin aikaiseksi. Ja jos mä sain hyvän vlogin aikaiseksi, niin tykkäätkää tästä videosta, tilatkaa kanava, ja kommentoikaa lempparihymiö, teidän lempparihymiö sinne kommenttikenttään. Ja sitten nähdään ensi viikolla. Heidon!